Onpas iso kisupatsas, joo. Tämä on tornin huippu. Kiitos, Issoon. No mä en siitä tuulesta nyt tiedä. Kuinka loistavalta se tuntuu? Vie. Sammavi kamera, voisiksä? Plöts. Tässä pitäisi olla kissat turvat kiinni. Ahaa, tässä. Väärää. Hetkinen. Joku siis kartta. Joo. No se kumma, että mä en oo näitä tsekannut, kun mä oon ollut viimeksi täällä. Kummallista. Voisitko sä nyt hypätä siitä, ämmi? Noin. Dedem, stray piet numero 69. 69. So that makes all three. Jep, 69 saatu. 66 on Ryoshima, pohjoisella Ryoshima Coastilla. Lähdetään taas hakemaan se seuraavaksi. Whip! I like this place. I like kissoja. Moi! Mä kannan kissaa. Okei. Okay. Päästä irti siitä. No, lähetään. Ah, nyt on muuten yö. Orka on täällä. Mut minä en tarvitse sinun palvelulta, orka! Minä voin juosta veden päällä kuin itse Jeesus. Koska minä olen mahtava. Auringonjuhlalla Amaterasu. Ja minä olen kaikki voipa ja sellaista. Minä en tarvitse sinun alhaisia palveluksiasi, oi sinä jalo, merinisäkäs. Vaikka minä pidänkin sinun tunnusmusiikistasi niin kovin. Ja mitä ihmettä, orka nyt teki täällä? Okei, jännä. Se oli äsken tuolla saarella, missä mä olin, mutta se on nyt täällä. Moi, orka. Moi. Ei, nyt ei mennä orkan kyytiin. Nyt mennään hakemaan stray piet numero 66. Ja sen pitäisi saada täältä. Paitsi, että nyt on yö. Mutta minä olen mahtava auringonjumala Amaterasu. Paistakoon aurinko, tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli, koska minä sanon niin. Ja joo, missä sen tyypin? Hetkinen, eikö ne pitänyt olla jossain tässä? Mitä? Okei, what? Aa, tuolla, eiku. Ei, väärä. Mitä ihmettä? Niin pitäis olla täällä, eiku. Onks mä väärällä rannalla? Onks se sittenkin täällä? Mitä? Kuuliks mä kissa? Onks täällä jossain kissa? Kuuliks mä kissaan? Siinä on kisuja. Äy! Taatu viidettä. Mau. Tää näyttää tähän mun kissalta. Tämä mustavalkoinen persläjä. Shep! Hetkinen. Mitä saada täältä toista reipien numero 66? Mitä ihmettä? Onko se jätkä täällä? Jotenka seuraava stray piet, mikä mun pitäis nouta, on 73. Hetkinen, mitäs tuo mun lista sanoo? Hetkinen. Ahaa, stray piet numero 73 on Dragon Palacessa. Ja vitsi, mun olis... Mä tossa aikaisemmin kävin Dragon Palacessa. Mun olis pitänyt varmaan käydä tuo noutamassa silloin, kun mä olin siellä, mutta...
Hei, no can do. Mennään takaisin. Kerrokin palasi sitten. Katsotaan. Noin. Jätämme teleporttia, koska mikä ettei. Joten... Dragon Palace, siinä. Sijien! Ja menemme Dragon Palaceen. Ja mun pitäisi saada tämä Stripe numero 73 kuningatar Otohimeltä. Mikäli tämä mun lista pitää nyt paikkansa, mulla on tässä lista, mistä mä tsekkaan, mistä nämä stripeet saa. Mennään hissillä noin. Dien, dien, dien. Täällä on rauhoittavaa musiikkia ja kivoja kuplia. Otohime! Anna minulle stripeet! Ämmi! Hoksa hoko, ämmi! Mitä tapahtuu? Joo, mä olin Amaterasu, drakoniainen pelastaja, jep, kiitos. Mä halusin puhua Otohimelle. Joo, muuten sekä lukenut dialogi, mutta mä haluan saada se Samarin streipiedin. Anna, kiitos. Tydyn. Noin. Streipied numero 73 saatu. Mikä olikaan seuraava, mikä multa puuttu? Se on numero 76 ja se on Kamuin alueella, joten me lähdemme pohjoiseen Kamuihin. Mikäs siinä? Kamui on varmaan yksi mun lempimestoi tässä pelistä, koska mahtava musiikki ja talvimaisemat ja kaikkee. Ja mun aesteettiikka on ihan tommonen talvi, huoret ja tämmöstä. Joo. Voisitko sä nyt toimia? Tää on välillä tosi kenkkumainen saada toimimaan tämä halvatun teleportti. Mä yllätyin, kun mä sain sen äsken, kun mä tulin tää Dragon Palaceen toimimaan ykkösellä. Voisitko sä nyt toimia? Mä periaatteessa voisin käyttää tuolla olevalla semmos lampea mennä Mermaid Coinilla ja tällaista, mutta minä Samari en ja semmosia rupea, kun minä voin teleportata. No niin, lähetäs Kamui. Tännepä näin. Missäs toi 76 oli? Missäs mä nyt olen? Yes. Ihanaa. Kamui! Mä rakastan tätä mestaa. Mä en pidä teistä Demon Scrollista. Pala helvetissä. Se palo poroksi! Mä en tiennyt, että noin voi tehdä. Systi. Hetkinen. Onks mä... Tässä on lumikasa. Mä voin leikata sen. Siistiä. Joo. Okei. Polku, joka vie webkeeriin. Tämä vie sinne. Moi ystävä! Koira ystävä. Joo. Okei, minne mun ohjaus sanoo puhuu jotain, että se niinku polku vie tonne webcareen päin. Jotain jäisestä joista ja diipadaapa. Mitä? Tässä on pupu, mitä mä oon ruokkinut. Serttinen tää. Arvois pitää... Ei ne nyt siemeniä syö. Syö! Sinä alhainen jäniseläin. Etkö tiedä, kuka minä olen? Minä olen mahtava Amaterasu.
Minä voisin polttaa sinut poroksi tai antaa sinun sähköiskun tai jäädyttää sinut, mutta olen armollinen. Minä rakastan kaikkia elävää, koska minä olen äiti kaikki voipa. Ja jotain sellaista. En tiedä itsekään mitä tuo oli. Joo. Jii! Hetkonen, mä oon 400 playeria. Mä pystyin upgradeamaan tämän. Ai. Mulla on kaikki täynnä. Yes. Kiva. Joo, polkuu webkeeri. Hetkinen. Ja kun tää vie tänne Samarin metsää, mitä mä oon tekemässä? Siis ton, tuolla, mä tiedän, että webkeeri on tuolla. Webkeeri. Hetkinen. What's here? Mitä täällä on? Mitä täällä on? Mä olen nimesti käynyt täällä, joo, mä muistan olleeni täällä paikassa ja vittuuntuneeni siitä, että kuka tässä piti hyppeä ja kuinka mä tipuin tonne alas ja diipadaapa. Joo, ei. Täällä on lepakoita! Mun lempieläimiä! Mä samastun lepakoilla syvällä tunnetasolla, koska ne on semmosia, että ne tykkää pimeästä ja ne tykkää nukkua ja on sokeita. Ja ne on aika söpöjä mun mielestä. Jäätä! Okei. Missä tämä alvatun streippi ei pitäis kuulla? Mä en nyt ymmärrä. Häh? Hetkinen. Se on mun näköispatsas! Se on upea! Jei! Se on valtas fantastinen. Pystyskö mä antaa sen sähköisku? En? Okei. Okay. Täällä on lampaita. Moi! Ystäviä! Mihin? Okei, mitä tuo mun ohje sanokaa? 7-6. Okei. Backtrack. Mä oon niin hyvä lukemaan ohjeita välillä, mä oon sillä, että joo. Mikä siis tänne? Mä... Examinoittua. Webcare, joo, sinne. Mutta nyt... Musta on tullut mestari tässä... sydämissä. Okei. Tämä ei missään nimessä ole oikea paikka, minne mun pitäisi mennä, mutta... Minne mun pitäisi mennä? Okei. Okei. Ei, älä hyökkää. Puh, tuhma demoniskrolli. Oikealle. Se mun ohje puhuu jotain. Elä hyökkää, Saamari! Oikealle. Tänne. Ja! No, tämä hyvä. Sähkö toimii tähän kivasti näköjään. Noin, kiva. Mä sain sitä Demon Fangin. Noin. Badadadam! Aurellesta. Joo. Tännekö mun piti mennä? Täällä on tämä poju. Mitä te ootte? Kettujako? Ketut on pahoja elukoita tässä pelissä. Ne on murhaajia. Mä olen ihan hukassa. Missä mä olen? Minne mun pitäis mennä? Mistä mun pitäis löytää tää halvotustreipi? Vittu toi kun toi ohje on niin epäselvä, että mene webkeeriin päin, mene oikealle. Pitäis olla jossain tommonen apila ja sitten siinä joku jäätynyt jokin diipadaapa. Siis mä olen nyt ihan legitisti hämillä. Mistä? Hetkinen. Jäätynyt arkku, mitä mä en oo hoitanut. No. Juman kekka, mehän. Jih! Helmiä. Kivaa. Nom. Hyvää. Ottakas hetki, mä etsin
varmaan ohjeen, miten toi toi Strapieni saa. Seitsemän kuusi. Jossain Webkerin lähellä pitäisi olla jotain jäätyneestä vesiputouksesta ilmeisesti. En tiedä. Mennään katsotaan. Ah! No ei mun pitänyt taisteluun mennä. Ketä vastaan mä nyt taistelen? Teikäläisiä, ei. Kuole! Teihin toimii sähkö hyvin. Annan teille sähkäreit. Oi. Mä kusen teidän päälle, koska mikä ettei. Noin, noin, noin. Tödödödön. Voitettiin. Hienoa. Okei. Webker. Missä täällä on jäätynyt vesiputous? Okei, tää on se polku, joka vie Webkeriin. Onks se tuo? Mun ei pitänyt mennä Webkeriin! Ois, tää on kiva mesta, mutta... Ei nyt! Okei, katsotaas nyt. Tässä pitäisi olla jotakin. Täällä on paljonkin... Oi! Tämä! Okei, nyt mä löysin sen. Tämä oli se mesta. Okei. Kaivaa! Dudun. Yeah, boy! Upa! Ai, siinä se olikin! No, se oli helppoa sitten tämän streamin löytäminen loppujen lopuksi, kunhan minä vaan opin noudattamaan ohjeita